조용. Somewhere around the middle, but I don't ask me how, you know. Sillä ei ollut mitään vinkkejä siihen, että paitsi että kannattaa lähteä sen mukaan kannattaa lähteä matkustelemaan. No. Sitten me kannattaa mutta laskea tätä aina välillä. Niin, enemmän. Sen vuoksi sitten tiedetään, että kun taas tähän brystyssä. No. Noin lapset on mukavia, kun ne tuo mulle, että noit nastoja koko ajan, mitä ne yrittää. Mulla taas pitää niitä tuohon. Ei lama ole yksilön lama, eikä ihmisen lama, eikä lama ole todellista, vaan se on oikeasti vaan niinku pääoman pelko, pääoma on joku jotain, mistä, mitä on niinku tähän asti suojeltu niin paljon, että, tai suojellaan edelleenkin varmasti tavalla, jota ei yksilö tule ikinä kokemaan. Kaikenlaista huuhuosta on liikkeellä.